niin, nyt testataan sitten tämä homma. Tässä mulla on lukko, haarukka, temppu. Pitäis saada tuonne tuohon väliin kiinni. Saako tätä haarukka? Pysyisikö se siinä? Sitten mulla on vetskaria tästä ja tässä nyt on vähän näitä näin kätevästi se kävi. Ja tämän takia mie on tuskaillut tosi paljon, mutta nyt kiitos. Kiitos katsojat vinkistä. Haarukka temppu. Tää ei ollut hattutemppu, tää oli haarukka temppu. Joo, mie on yhden laukun on tehnyt jo ja tosiaan tää haarukka on ihan teipillä kiinni, että mie voin tää ottaa pois, jos se alkaa olla tie. No, ei se haittaa. Niin yhden semmoisen erikoisen laukun on tehnyt yhdestä hameesta ja nyt mie ajattelin tehdä sitten tämmöisestä verhosta, pellava verhosta, toisen laukun. Teen sellaisia laukkuja, jotka on nyt vähän niinku tämmöistä kierrätyshommaa tietenkin. Ja nyt itse asiassa minun täytyy. Minä voisin kyllä huolitella nämä kappaleet. Sillä se olisi ihan kätsä. Koska minä en nyt aio ommella ollenkaan näitä pussiin, vaan minä ompelen nämä erikseen. Mutta minä huolittelen nämä ensin. Siirryttiin saumurille. Tässä minulla on pohjakappale. Sitä on kaksi päällekkäin ommellaan, että tulee vahvempi, koska minä nyt ompelen tälleen nämä vuorit. Tällä kertaa minä en pussita, minä kokeilen tälleen, että mitenkä se onnistuisi ihan ilman pussittamista, koska kyllä sitä periaatteessa tälleenkin ihan siistin saa. Onko se yhtään helpompi vai onko se tätä... Ei se nyt paljon helpompi tälle on, mutta kokeillaan nyt tämmöistä systeemiä. Sitten mulla on tässä näissäkin hyödynsin sellaisia, että oli valmiiksi käännettyjä kohtia, niin niitä hyödynsin tonne sinne kohti, missä pitää olla käännökset, että ei tarvii sitten niitä käännellä. Nää on vähän semmosia, että nää pitää tehdä pikkusen yksittäin nää hommat, kun nää on jokainen vähän erilainen. Mutta toisaalta kiva tehdä tällaisia kokeiluja. Että ei kaikkia samalla tavalla. Miehän voisi tehdä niitä, mie vaan leikkasin samalla tavalla kaikkia, tekisin sitten ne, mutta se ei taas oikein minun ideologiaa sovi. Ja haluan hyödyntää silleen olemassa olevia juttuja. Ja tässä oli semmoinen jännä kangas, missä oli semmoisia kivoja reikiä ja muuta, ja siinä oli niin kuin valmiina se vuori, niin tuntui siltä, että se voidaan tehdä näin. Mä voin jäädä jo ommella. Minun pitäisi varmaan tänä iltana alkaa korujakin koota. Joo, tämän minä huolittelen sitten, kun minä ensin ompelen tähän sen taskun, koska minun pitää tämä panna tälle auki, kun minä ompelen sen taskun. Niin, siinäkin on hyödynnetty tämä valmis tämmöinen, niin ei tarvitse käännellä.
se vaan ommellaan siihen kiinni. Oho! Nyt se hurjentui tää kone. Jalka meni vähän pahasti jotenkin tuolla, kun otin semmoista asentoa. Kyllä me näytti osata hurjentuukin tämä. Vähän kun ei ole tuntumaan, ja kun äsken ompelin toisella kun tuolla kotikoneella, niin siis siinähän sehän on niin paljon semmoinen hitaampi. Saapi painaa ihan miten painaa, niin se. Tätäpä ei painellakaan ihan miten sattuu. Noin, nyt siinä on tasku. Nyt minä huolittelen tän nopeasti tosiaan. Niin. Nyt se on huoliteltu, tasku on siellä. Nyt ommellaan ensin. Ensin nuo pohjat ja sivut yhteen. Pannaanko tuo puolis, katsotaan, että kaikki on silleen hyvin tulleet sinne. Vetkäosaathan mulla on vielä huolittele, mutta mihinkä ne muuten joutu? Jääkö ne tuonne vielä? Satojahan vielä sinne. Ne pitää vielä käydä huolittelemassa. Vetkäosa. Maalaaminen ehkä. Mutta kyllä minun pitää sanoa, että ompelu on sellainen, mistä minä nautin. Se ei ole mitään niin kuin työtä, se on huvia. Varsinkin jos tekee tämmöisiä omia jänniä juttuja. Mutta kyllä joskus niin kuin joku vaikka housun lyhennyskin, se nautinto, kun se kangas sinne tikkiin, niin, tai se tikki menee sinne kankaaseen ja se yhdistyy, se ihme. Se on niin kuin ihme, kun se kangas tavallaan yhdistyy minusta. En tiedä. Se on niinku nautinto. Mutta jatketaanpas nyt tätä hommaa eikä höpistä. Eli nyt sitten. Nyt sitten voi tuon kyllä tuosta aukastakin tuolleen. Se tarvii olla niin. Antapas se saada vähän yli molemmista päästä, niin vähän varaa. En yhtään vielä tiedä, että mitenkä tämä nyt hyvin saavi ommeltuu. Se on arvotus. Arvoitus, joka täytyy ratkaista. Katsotaan, kun meillä on vähän liian lyhyen, niin katkaista tuon langan. Toinen siihen sitten. En tiedä kuka mistäkin nauttii, että Artsi nauttii autojen tekemisestä ja koneiden niinku rastaamisesta. Mulle tässä ne on nämä ompelukoneet ja ompelut. Tää on niinku sitä
parasta. Olisiko se tuolta vetäisi tonne päähän noin. Parasta ihanuutta. Kaikenlainen tekeminen. En ole missään nimessä sellainen ihminen, että pystyisin vaan olemaan paikallani, enkä tekisi mitään. En missään nimessä. Kyllä minäkin niin kuin saatan katsoa telkkaria öisiä ja muuta ja olla siinä paikalla, mutta monesti minä siinäkin haluan neuloa tai muuta, mutta voin olla sitten, jos oikein väsyttä, niin olla ihan paikalla. Toisaalta saatan koko yön tehdä jotain hommaa. Siitä tulee niin mukavan näköinen. Vähän tämmöistä nautintokahtoa. Katsotaanpa sitten seuraava vaihe, että on se, että menneekö nyt sitten hakin kohtaan tuo. Missä on hakki? Hakki olisi tuossa. Aika hyvin menisi se. Sitten katsottaisiin täältä. Menisikö se hakin kohtaan? Aika hyvin menee. Eli aika hyvin käyvät yhteen. Joo. Hakkiin siis voi luottaa. Voinko minä omella tän nyt ihan tästä? No pitää jättää tähän kuitenkin tuota sentin verran ompelematta. Niin pitää, kaiken varalta. Koska siihen tulee se kulmaus. Jätetään sen vielä siihen tekemään. Hakki, niin mun on tuolla. Hakki ja kulma yhteen. Ai miten tämmönen pellava on ihanaa ommella. Tää niinku tuntuu tosi hyvältä. Se olisi tälleen. Tämmöisenä. Sieltä sitten siivotaan noita kohtia. Sitten ensin nätkin tuota tämä. Lukita tää vetoketju. Sama juttu tällekin näin. Se ei pahaa, se, se vähän on kiinni tästä. Että se tästä ei purkaudu tältä pois. Joo, no niin, sitten. Sitten seuraa se vaikea vaihe. Tää pitäisi saada tähän nätisti ommeltuun. Eli tuota... Tuosta... Pitää taas aukasta sauma. Tuosta se pitäisi lähteä. Katsotaanpas nyt sitten, miten se, mitä siellä tapahtuu. Mitä siellä tapahtuu? Tuohon se pitää yltää. Siihen se yltää. Oho, nyt se haarukka on vähän tiellä. Kylläpä se tuo. Tästä nyt ei paljon kyllä näy, mitä minä ompelen. Pitäisikö se yrittää? Nyt on tuota sauma auki. Tossa kohti on nyt se. Olisiko se nyt suurin piirtein siinä?
sitten meidän pitää kääntää tämä tänne. Tässä nyt on se vähän pitempi puoli. Täältä taas saama auki. Vahto se kohta, se on tossa, tossa. Noin, sitten taas käännetään tuo tuosta. Sitten lähdetään taas ompelemaan tänne päin. Saama auki. Kohta on tossa. Noin, ja sitten vielä viimeinen kohta. Me voidaan vielä tehdä tässä menetään. Näin. Näitä sitten vähän siistitään. Siistitään sitten nämä reunat tai nämä kaikki jutut täältä tietysti. Mutta minä nyt katson, että miltä se näyttää. Miltä se näyttää? Tämä on nyt vähän eri tavalla tosiaan tehty tuo vuori, että se ei ole nyt pussitettu, mutta se ei periaatteessa tätä hirveästi kauheammaksi tee. Ja tässähän tää nyt tälle on tää laukku sitten. Laukkuhan on tässä vaiheessa nyt. Nyt se siitä puuttuu tuo hihna. Oli nyt se, että siitä ei mitään. Tähän oikeat puolet vastakkain laitetaan tänne. Otellaanpa siihen tommonen tukitikki. Se helpottaa tätä kääntämistä.
Tähän tämän voi silittää. Se voi silittää vielä tähän näin, niin se on helpompi kääntää. Sillä metallijutulla. Eli tähän tyyliin sitten täältä ompelemaan. Se voisi tietysti ensin vielä ommella tästä. Ensin vielä ommella tosta sen. Tukitikki oli se vähän paremmin menneet. Tämä on muuten aika hankala kääntää. Tämä on paksua kohtaa. Tämä voisi pikkusen ohentaa tuosta. Siltikin aika paksua kohtaa. Tähän vähän meneekö neula sieltä päin. Että voi olla, että ei säretä neulaa tässä kohtaa. Tehdään vaikka tehdään näin. Näin, jos vetää se sitten yli. Ja tehdään siihen joku semmonen. Kutikkaus sinne sitten silleen. Lähdetään tekemään tätä tänne. No, se on vähän kapeinen, kun siinä on hankala saada se niin paljon, että se voi olla ihan näin. Se kapeli tuolta toiselta puolelta. Ei tällä ammuta. Tällä pidetään vaan laukkua. Pidetään vaan laukkua. Ihan se on hyvä. Tuonne minä laitan vielä sitten tota. Tölettääpä sitten.
pienet tikkaukset, kun se tuosta yhdessä kohti en voinut ommella, kun oli niin paksu. Semmonen. Ja sitten tässä on pienet. Ja ajattelin, että tää voisi olla aika hyvä, että ei se toinen on ehkä pikkusen liian. Kyllä se ihan hyvältä vaikuttaa. Sitten tarvitaan vielä näitä. Saisiko vaan noista tuolla? Minullakin on se kääntöjäkin jossain, mutta me tarvin näin pienen kyllä kädellä. No tää tällä kääntyy. Tälleen tämä tähän kiinni. Näin. Vähän tänne mäs. Nyt tarvittais sitten. Paria. Noin. Kyllä se siihen pitäisi asettaa. Se asettautunut, kun se ei mennyt tuolta alueelta. Se sieltäkin mennä. No. Toivottavasti on. Se voisi olla vielä kyllä vähän. Vielä vähän enemmän näin. No, toivottavasti. Itse asiassa ei tässä nyt tätä neulaa tarvitse. Tuosta vaan. Se olisi ihan periaatteessa. Se voi omella vielä toisen nukkeen. Semmonen siihen ja samaa toiselle puolelle. Sinne sama pituinen. Sattuisi nyt suunnilleen samaan kohtaan. Joo,
suunnilleensa näin. Turhat langanpätkät. Näin ikkäästi. Sitten tuli tämä vuoro. Nämäkin päät vois kyllä saamurilla vetää sen osiisin. Vähän siistimmät saamme silleen. Aika paksu on tämä tästä tämä. Melkein pitää toivoa, että ei tota. Että ei katke neuvo. Tästä tuli vähän tämmönen retrotyylinen laukku. Joo. No niin, nyt on laukku siinä. Nuken päällä. Siellä on tasku. Toisella puolella on, pannapas näin päin. Näkyy, niin siellä on nyt tasku. Ja tuota... Vetska kiinni. Siitä tuli kyllä ihan mukava laukku. Minun mielestä.
toinen laukku, minkä minä sitten tein, oli tämmönen. Eli tää on vähän tämmönen hassumpi. Mitenkäs minä tämän kuvaisin? Viempä se tänne. Tässä mulla on hirmuinen kasa näitä tarpeita, mistä minä nyt teen näitä kaikkia. Eli tää on vanhasta varkkuhameesta tehty tämmönen laukku, joka sitten siinä on silkkivuori. Silkkivuori sitten ja tasku on sielläkin. Tässä on hyödynnetty taas tämmöstä hommaa. Ja vähän heijastimia on sitten siinä. Se on semmonen laukku se. Vähän tämmönen pitempi hihnonen, joka vedetään sitten ola yli sille ihan kunnolla. Tämmösiä hassuja laukkuja täällä nyt tänne on tullut tehtyä. Tätä mallia minä nyt teen vähän erilaisia sitten. Erilaisia noista materiaaleista, mitä minä tuohon on koonnut. Eli siinähän kasoissa on, en suinkaan kaikkia varmaan näitä käytä, mutta katselen täältä semmosia kivoja sopivia. Ja ajattelin, että näitä virkkujuttuja sitten hyödynnän niihin laukkuihin kanssa. Joo, tämmöstä ompelimolta tänään. Ja haarukka temppu oli erittäin hyvä. Kiitos paljon, se oli erittäin hyvä. En olisi ikinä niin kuin itse keksinyt, vaikka oli noin helppo juttu. Jatketaan taas seuraavalla videolla sitten jotain, mitä nyt satutte tekemään. Moi!